Tervetuloa Ukkola kohti vaaleohjelmaa. Tänään studiossa presidenttiehdokas puhemies Jussi Halla-aho. Tervetuloa. Terve. Kiitos kutsusta. Sä oot käsittääkseni tämmönen aika introvertti tutkija luonne. Nyt sä oot kertonut, että sä oot varuillasi ihmisten kanssa. Nyt sä oot puhemies. Sulla on kovasti sosiaalisia tapaamisia. Presidenttiehdokas, kierrät kenttää. Kuinka kuluttavaa ja raskasta se sinulle on henkisesti? No tuo on ehkä siinä mielessä vähän vanhentunut kysymys, että olen ollut politiikassa 15 vuotta, puolueen puheenjohtajana 4 vuotta. Olen aika paljon kiertänyt urani aikana ja tavannut ihmisiä, eikä se tuota minulle minkäänlaisia vaikeuksia. Sä jäät poikkeuksellisen voimakkaasti ihmisten mielipiteitä, niin ootko sä joutunut pelkäämään oman turvallisuutesi puolesta? No sanotaan, että kieltäydyn pelkäämästä oman turvallisuuteni puolesta ja katson, että minulla on oikeus elää normaalia elämää myös ja kulkea kaduilla haluamissani paikoissa, niin kuin kansalaisella on oikeus. Se, että onko jotain todellista uhkaa, niin sitä olen ehkä vähän väärä ihminen arvioimaan, mutta ei ainakaan tähän asti ole ollut mitään sellaisia tilanteita, jotka olisivat pakottaneet arvioimaan turvallisuusasioita uudelleen. Kuinka paljon, tai siis sä saat tietysti niin kovin paljon törkypalautetta, hyvin vihaista postia. Millä tavalla sä suhtaudut siihen? Se on maailmankaikkeuden ominaisuus. Tänä päivänä sosiaalisen median aikana jokainen ihminen pystyy julkaisemaan omia näkemyksiään ja kommenttejaan ilman julkaisukynnystä ja ilman viivettä. Ja siitä väistämättä seuraa, että netissä on kaikenlaista materiaalia myös omaa itseäni koskien. Häiritseekö se sinua? No ei. Jos sen antaisi häiritä, niin kyllä eläminen muuttuisi aika vaikeaksi. Se on sellaista taustakohinaa, joka on, se on osa tätä maailmaa ja elämää. Sä oot joskus kertonut, että alkuvaiheessa tämä raju palaute aiheutti sulle jonkinlaisen kriisin, niin onko sä sitten tietenkin niin kovettanut itsesi, onko nahka paksuuntunut? No kuten sanottu, olen ollut politiikassa ja enemmän tai vähemmän julkisuuden keskipisteessä 15 vuotta. Kyllä tänä aikana kaikkeen tottuu. Puhutaan sitten tuoreista uutisista. Viime viikolla tuli nuo PISA-tulokset. Tietysti Suomen arvio PISA-tuloksissa on romahtanut. Mistä tämä johtuu ja kuinka huolissaan pitäisi olla? Se, että mistä tämä johtuu, vastaus varmaan riippuu vähän siitä, keneltä kysyy, mutta nyt kun kysyt minulta, niin minun näkemykseni on se, että tähän vaikuttavat yhtäältä ne opetuksessa tehdyt kokeilut, jotka aloitettiin suurin piirtein samaan aikaan, kun Suomi oli PISA-tutkimusten kärjessä. Siirryttiin erilaiseen ilmiöoppimiseen, avoimiin luokkatiloihin tai luokattomaan opetukseen suorastaan, luokkatilattomaan opetukseen, sanotaan täsmällisemmin näin, itseohjautuvuuteen ja inkluusioon. Kaikista näistä esitettiin kyllä varoittavia puheenvuoroja jo silloin, kun nämä kokeilut aloitettiin, mutta kuten tyypillistä on, asiantuntijat olivat silloin sitä mieltä, että tämä on aiheetonta pelottelua ja hyvä tästä tulee. Nyt kun ne kaikki riskit ovat toteutuneet, niin sitten ihmetellään, että mitenkäs tässä näin kävi. Ja on kai väistämätöntä, että jos maahanmuuttajataustaisten oppilaiden määrä moninkertaistuu 20 vuoden aikana, niin se väistämättä vaikuttaa myös PISA-tutkimuksiin, koska niissä mitataan juuri sellaisia taitoja, joissa maahanmuuttajataustaiset oppilaat ovat tutkitusti jäljessä kantaväestöä edustavia oppilaita. Ei tässä ole yhtään mitään yllättävää. Mitä tälle pitäisi tehdä? No pitäisi peruuttaa niitä kokeiluja, joita opetuksessa on tehty, mutta niiden kokeilujen peruuttaminen merkitsee sitä, että jonkun pitäisi myöntää olleensa väärässä. Ja koska se on ylivoimaisen vaikeaa useimmille ihmisille, niin mieluummin hakataan päätä edelleen seinään ja kuvitellaan, että tilanne muuttuu tästä jollain tavalla paremmaksi. Ihan jos lähdetään koulurauhaan liittyvistä kysymyksistä, onhan se nyt ihan selvä asia, että jos oppilaat voivat tuijottaa puhelintaan tunnilla tai kaikki päivät koulussa, niin se vaikuttaa keskittymiskykyyn, se vaikuttaa mahdollisuuksiin opiskella. Inkluusio tarkoittaa sitä, että erityistä tukea tarvitsevat oppilaat eivät saa tarvitsemaansa tukea,
mutta sitten toisaalta heidän aiheuttamansa häiriöt vaikuttavat kaikkien mahdollisuuksiin saada opiskella rauhassa. Mm. Pitäisikö kännykät kieltää koulussa? Ehdottomasti kännykät pitäisi kieltää koulussa. Miksi hallitus ei niitä sitten ole kieltämässä? No, opetusministeri nyt totesi, että hän ei ole tällaista asiaa ajamassa. Olen tästä asiasta eri mieltä ja nythän Ruotsissakin ollaan ottamassa tiukempi linja ja ollaan kieltämässä kännykät kouluissa kokonaan. Tämä on jotenkin niin itsestään selvä ongelma, että ihmettelen suuresti, miksi joillakuilla on niin tavattoman suuri haluttomuus puuttua siihen asiaan. Kansainvälinen olympiakomitea päätti, että venäläisurheilijat saavat osallistua olympialaisiin ensi kesänä. Niin mitä mieltä sinä olet tästä? No, minun mielestäni Venäjää ja Valko-Venäjää ei pitäisi päästää olympialaisiin, tai edes näitä maita edustavia urheilijoita ei pitäisi päästää olympialaisiin. Pidän aika ongelmallisena sitä, että vaikka tilanne, eli Venäjän käymä sota, jatkuu edelleen, niin vähitellen ollaan ikään kuin päästämässä Venäjää ja Valko-Venäjää takaisin normaaliin kansainväliseen yhteistyöhön ja kanssakäymiseen. Ikään kuin sodan pitkittyminen tekisi siitä vähemmän epänormaalin olotilan tai tekisi Venäjän tekemistä rikoksista jotenkin vähemmän rikoksia. Mielestäni Suomen olisi syytä vakavasti pohtia omaa osallistumistaan olympialaisiin, jos tämä päätös todella pitää. Eli pitäisikö Suomen boikotoida olympialaisiin? Ainakin sitä kannattaisi hyvin vakavasti miettiä. Mutta ihannetapaus tietysti olisi, että Venäjä ja venäläisiä ja valkovenäläisiä urheilijoita ei päästettäisi kisoihin. Korkein oikeus päätti perjantaina, että Suomi ei luovuta Wagner-taustaista terrorismirikoksista epäiltyä miestä Ukrainaan, ja syynä olivat Ukrainan vankiloiden olot. Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on katsonut, että ne olot on niin huonot. Niin mitä mieltä sinä olit tuosta päätöksestä? No, Suomessa vallitsee nykyään sellainen ilmapiiri, että oikeuslaitoksen tekemiä ratkaisuja ei saa arvostella tai muuten syyllistyy oikeusvaltion nakertamiseen, mikä on sinänsä vähän kummallinen ajatus. Suomella on ollut ongelmia käsitellä terrorismista epäiltyjä ihmisiä. Pekka Haaviston johdolla tänne tuotiin ISIS-järjestön toimintaan osallistuneita naisia muutama vuosi sitten Al-Holin leiriltä. Yhtäkään heistä ei ole saatettu edes rikostutkintaan, puhumattakaan siitä, että heitä olisi saatu syytettyä tai tuomittua tuomioistuimissa. Ja tämä ehkä asettuu siihen samaan sarjaan. On aika ongelmallista ja vaarallista, jos Suomesta muodostuu jonkinlainen terroristien turvasatama Euroopassa. Onko näin käymässä? No, jos Suomi on ainoa maa, joka ei kykene tuomitsemaan esimerkiksi terroristijärjestön toimintaan todistetusti osallistuneita ihmisiä, kuten näitä naisia, niin kyllähän Suomi jonkinlainen turvasatama silloin on. Ja onhan tämä nyt tietysti häpeällistä tämän nyt käsittelyssä olevan sotarikollisen ja terroristin tapauksessa hänen uhrejaan kohtaan. Jos Ukrainan vankilaoloihin vetoamalla tällainen henkilö päästetään Suomessa vapaaksi. Onneksi nyt näin ei vielä ole käynyt, mutta toivon, että ei käykään. Ulkoministeri Elina Valtonen sanoi, että hän ei kättelisi Venäjän ulkoministeri Sergei Lavrovia, niin kättelisitkö sinä? No, ei minulla olisi mitään syytä kätellä Sergei Lavrovia. Et kättelisi myöskään. Mitä sä ajattelet niistä kansanedustajista, jotka osallistuvat pro-Palestiina mielenosoituksiin? No, ei mielenosoittamisessa itsessään ole mitään pahaa niin kauan kuin mielenosoittajat kunnioittavat niitä lakeja ja määräyksiä, joita Suomessa on katsottu hyväksi mielenosoitusten suhteen asettaa. Mielenosoituksesta pitäisi ilmoittaa etukäteen, mutta jostakin syystä nämä pro-Palestiinan mielenosoittajat eivät katso velvollisuudekseen näin toimia. Ja siinä mielessä en tietenkään hyväksy tällaista mielenosoittamista. Ei se olisi kovin suuri vaiva ilmoittaa poliisille etukäteen, että aiotaan osoittaa mieltä, etenkin kun kaikki muut ja kaikkien muiden asioiden puolesta tai niitä vastaan mieltään osoittavat henkilöt kykenevät näin tekemään. Mutta ja, noin niin kuin moraalisesti, kun siellä lauletaan From the River to the Sea -värssyä. No, en ota tähän värssyyn kantaa, koska en tunne sen taustoja niin tarkasti, että pystyisin tulkitsemaan, mitä kaikkea sillä tarkoitetaan. Olen ymmärtänyt, että se tulkitaan usein kehotukseksi
Israelin tuhoamiseen, ja sellaisia kehotuksia en tietenkään voi hyväksyä. Pidän ongelmallisena sitä, että lainsäädäntövaltaa edustavat kansanedustajat osallistuvat sellaiseen mielenosoitukseen, jonka järjestäjät eivät piittaa laeista ja asetuksista, liittyen nimenomaan siihen, että miten mielenosoituksia järjestetään ja miten niistä ilmoitetaan. Puhutaan hetki sun arvoista. Otetaan ihan tämmöinen hypoteettinen tilanne. Eli ilmastonmuutos on saanut vedenpinnan nousemaan ja Suomi on jäämässä veden alle. Turvapaikkoja on rajallisesti. Niin kumpi on sinun mielestäsi enemmän oikeutettu turvapaikkaan, ladalla ajava makkaransyöjä vai ilmastonmuutosta vastustava aktivisti? No, ei ole nähtävissä, että Suomi olisi jäämässä veren alle, joten kysymys on jossain määrin ehkä älytön. Tämä on hypoteettinen kysymys. On, joo. Sanotko vielä ne vaihtoehdot? Eli ladalla ajava makkaransyöjä vai ilmastonmuutosta vastustava aktivisti? Jos Suomi on jäämässä veren alle ilmastonmuutoksen takia, niin kumpi on oikeutetumpi turvapaikka sinun mielestä? No varmaan periaatteessa se on oikeutetumpi turvapaikkaan, joka ei ole ollut edistämässä sitä tilannetta, jonka vuoksi turvapaikkaa tarvitaan. Eli aktivisti? Se riippuu kyllä aika paljon hänen muistakin elämäntavoistaan. Voi nimittäin hyvin olla, että se makkaraa syövä, ladalla ajava henkilö aiheuttaa vähemmän kokonaispäästöjä kuin vaikkapa ilmastokokouksille tämä ilmastoaktivisti. Toinen hypoteettinen kysymys. Sä oot uppoavan laivan kapteeni ja pelastusveneitä on rajallisesti. Niin kenet sinä pelastat ensimmäisenä vai arvotko nuo pelastusveneesi ihmiset? Siellä olisi naisia, miehiä, nuoria, vanhoja, eurooppalaisia ja afrikkalaisia. No jos noista pitäisi valita, niin kyllä minä varmaan niin kuin jokainen vanhempi yrittäisin pelastaa lapset ensin. Ensimmäisenä lapset? Joo. Naiset vai miehet? Kyllä tässä minun mielestä pitää noudattaa tasa-arvoa, niin kuin kaikissa muissakin kysymyksissä. Eurooppalaiset vai afrikkalaiset? No minun mielestäni tämä nyt on vähän provokatiivista. En vastaa tuohon kysymykseen. Et vasta. Ei. Mitä sä ajattelet kuolemanrangaistuksesta? Hyväksytkö sitä minkäänlaisissa tilanteissa? No on olemassa sivistysmaita, kuten Japani, Yhdysvallat, muutama muu, jossa kuolemanrangaistus on edelleen käytössä. Ja en minä nyt tällä perusteella pysty ajattelemaan, että nämä maat olisivat jotenkin vähemmän sivistyneitä tai vähemmän oikeusvaltioita. Moraalisessa mielessä on varmasti tapauksia, joissa kuolemanrangaistus ei aiheuttaisi itselleni minkäänlaisia henkisiä ongelmia. Kuolemanrangaistuksen hyväksyminen, mutta se, että olisiko sitä järkevää pyrkiä sitten ajamaan jossakin, missä se on lakkautettu, kuten Suomi, niin se on ihan toinen kysymys. Presidentille kuuluu myös armahdusoikeus, niin kuinka paljon sinä käyttäisit sitä ja minkälaisissa tilanteissa? En ainakaan asettaisi mitään määrällisiä kiintiöitä sen suhteen, kuten eivät varmaan ole asettaneet tähänkään asti armahdusoikeutta käyttäneet presidentit. Voin hyvin kuvitella, että on kaksi rikostapausta, joista tuomioistuin joutuu lakia noudattaessaan ja tulkitessaan langettamaan samanlaisen rangaistuksen, mutta joihin kuitenkin sisältyy tietynlaisia moraalisia nyansseja, jotka presidentti voi sitten ottaa huomioon ja soveltaa tätä armahtamisoikeutta. Sano joku esimerkki. No, en minä nyt pysty tähän hätään keksimään mitään esimerkkiä. On varmasti tapauksia, joissa mieleen tulee eräs tapaus, jossa tasavallan presidentti käytti armahdusoikeuttaan. Henkilö oli tehnyt henkirikoksen, mutta henkirikoksen taustalla oli taas sitten pitkään jatkunutta parisuhteen väkivaltaa tätä henkirikoksen tekijää kohtaan. Ja tällaiset asiat varmasti vaikuttaisivat sitten siihen arviointiin. Käyttäisikö sitä oikeutta enemmän vai vähemmän kuin nykyinen presidentti? En asettaisi mitään määrällisiä tavoitteita. Se tietysti riippuu siitä, minkälaisia rikoksia on tehty ja minkälaisia rangaistuksia niistä on langetettu. Sä oot sanonut, että sä haluaisit olla kaikkien suomalaisten presidentti. Niin olisitko sä myös pedofiilien ja raiskaajien ja narkomaanien presidentti? Kaikki tähänastisetkin presidentit ovat olleet myös pedofiilien ja narkomaanien presidenttejä. Jos he ovat suomalaisia ja Suomen kansalaisia, niin silloin Suomen presidentti on väistämättä myös heidän presidenttinsä. Mitä mieltä sä oot ihmisistä, jotka ilmoittavat pronomininsa julkisesti?
Minun mielestäni se on huvittavaa ja tyhmää, ja erityisen huvittavaa se on tietysti Suomessa, jossa ei ole sukupuolittuneita persoonapronomineja. Mm. Milloin sä oot viimeksi itkenyt? En muista. Varmaan lukiessani jotain liikuttavaa kohtaa jostakin kirjasta. Sellaisissa tilanteissa saattaa hyvinkin tulla tippa silmään. Minkälaisista asioista sä oot kateellinen? No, katselen ainakin ihailen kaikkia sellaisia ihmisiä, joilla on taitoja, joita itselleni ei ole. Ja on paljon sellaisia taitoja, joita itselleni ei ole. En tiedä, aiheuttaako se nyt sitten varsinaista kateutta. Kateus kuulostaa vähän kielteiseltä ja negatiiviselta. Ei minulle sellaista kovinkaan usein tapahdu, tai en muista, että tapahtuisi lainkaan, että jotenkin ikävällä tavalla ajattelisin sellaisesta ihmisestä, jolla on jotain, mitä minä haluan. Enemmän sitten keskityn siihen, että olisi mukavaa, jos minullakin olisi sellaisia taitoja esimerkiksi, joita jollakulla muulla on. No mitä paheita sinulla? Poltan silloin tällöin tupakkaa, se on varmaan se kaikkein keskeisin pahe, josta yritän sitkeästi päästä eroon, mutta se on elämänmittainen urakka ja sen takia suosittelenkin kaikille, että älkää aloittako, älkää edes kokeilko. Jos saisit valita illallisseuralaiseksesi kenet tahansa elävän tai kuolleen, niin kuka se olisi? Se olisi varmaan kansleri Bismarck. Hän oli mielenkiintoinen persona ja hän oli sillä tavalla monessa suhteessa, varsinkin yhteiskunnallisessa ja työmarkkinamielessä sellainen edistyksellinen patamusta konservatiivi, ja minusta olisi mielenkiintoista keskustella hänen kanssaan. Sulla on ollut hyvin hankala suhde median kanssa. Meilläkin on siitä historiaa sun kanssa, mutta sä oot sanonut, että sä pidät toimittajia tyhminä ja ilkeinä ja vähän tämmöisenä huumorintajuttomina, niin onko sun suhde toimittajiin muuttunut nyt sinä aikana, kun sä oot kuitenkin aika pitkään ollut poliitikkona? Onhan toimittajissakin monenlaisia yksilöitä, eikä heitä voi sillä tavalla kategorisoida, mutta tietynlaiset ajattelutavat ovat varmaankin tyypillisempiä toimittajakunnassa kuin toimittajakunnan ulkopuolella, mikä varmaan johtuu siitä, että mä oon pieni kielialue ja kaikki toimittajat elävät samassa sosiaalisessa kuplassa, seurustelevat keskenään ja kiertävät samoja tiedotusvälineitä, ja tämä aiheuttaa varmaan tietynlaista ryhmäpainetta toimittajakunnan sisällä ajatella tietyllä tavalla, suhtautua hysteerisesti perussuomalaisiin ja niin edelleen. Suhtautuuko toimittajat edelleen sun mielestä hysteerisesti perussuomalaisiin? Aika moni suhtautuu kyllä. Eivät kaikki, kuten sanottua, siellä on kaikenlaisia yksilöitä. Mitä sä ajattelit tästä keskustelusta, joka oli nyt kesällä, jolloin esimerkiksi Journalistiliitto kritisoi perussuomalaisia poliitikkoja siitä, että te olitte maalittaneet jotain tiettyä toimittajaa? No, minun mielestäni Journalistiliitto on yksi suuri vitsi, mikä on tullut nyt tämän Maria Pettersson-kohun ympärille erittäin hyvin esille, että omia puolustetaan viimeiseen asti siilipuolustuksessa, vaikka olisi ilmeistä, että nämä ovat toimineet väärin. Minkäänlaista moraalia ei edellytetä omilta, kunnes sitten julkisen paineen kasvettua riittävän suureksi tehdään U-käännös ja esitetään tällainen teatraalinen mukavilpitön anteeksi pyyntö. No mitä sinun mielestäsi Journalistiliiton nyt sitten pitäisi tehdä? Hävetä. Muita johtopäätöksiä vai riittääkö tämä Maria Petterssonin ero nyt? No, hänen tilanteensa kävi tietysti kestämättömäksi, mutta jos Journalistiliitto olisi saanut päättää, niin Maria Petterssonille olisi annettu täydellinen kunnianpalautus. Koetko sinä, että sinulla on ollut onneton vai onnellinen lapsuus? Varmaan siihen on mahtunut kaikenlaisia hetkiä ja lapsella on taipumus ajatella omia olosuhteitaan normaaleina, vaikka ne olisivat epänormaalit. Lapsihan ei yleensä tiedä muista mahdollisista olosuhteista kuin niistä, joissa hän sattuu elämään. Ja hän sitten etsii iloa ja valoa niistä olosuhteista sen, minkä pystyy. Jos sä voisit muuttaa jotain omassa kasvatuksessasi, niin mikä se olisi? No, olisin kaivannut parempaa isäsuhdetta. Että minulla olisi ollut isä, jonka kanssa olisin voinut tehdä jotain asioita tai puhua jostakin asioista. Ja koska ne ongelmat johtuivat nimenomaan hänen tekemistään huonoista valinnoista, niin olisin toivonut, että hän olisi
tehnyt toisenlaisia valintoja. Niin, hän joi alkoholia. Joo. Miten se on vaikuttanut sinuun? No varmaan monellakin tavalla, eikä niitä kaikkia pysty itse erittelemään. On se jossain määrin varmaan määrittänyt omaa suhdettani alkoholiin ja siihen, että en oikein jaksa kuunnella juoppoja enkä humalaisia ihmisiä. Ja, niin. Ja jokainen, jolla on alkoholiongelmasta kärsivä perheenjäsen, niin varmaan tunnistaa sen, että perheenjäsenet oppivat olemaan koko ajan vähän varuillaan ja haistelemaan, että mitkä ovat tänään tunnelmat, koska perheenjäsenet yrittävät kaikin keinoin välttää tilanteiden eskaloitumista. Eikö se ole niin kuin absolutisti? Juoksä sä ollenkaan? En ole missään nimessä absolutisti. Mielelläni juon joskus ruoan kanssa viiniä ja tuota... Ainakin sä oot joskus sanonut, että sä juot kerran vuodessa tai siis hyvin harvoin. Joo, mulla oli pitkä kausi muistaakseni vuodesta 2009 vuoteen 2017, että olin ihan kokonaan kuivana. Mutta sitten minulla oli kertynyt niin paljon nurkkiin eri lahjaksi saatuja viinipulloja, että sitten aloimme ruoan kanssa tyhjentää niitä. Mutta hyvin vähäistä alkoholin käyttöni on tänäkin päivänä. Ukraina on vaarassa hävitä ja sen jälkeen Venäjä voi hyökätä NATO-maahan. Naapurissa on varoittaa nyt aika moni taho, niin kuinka vakava uhkakuva tämä sinun mielestäsi on? Kyllä se täytyy vakavasti ottaa. Moni sellainen uhka, jota vielä muutama vuosi sitten olisi pidetty aivan utopistisena, on osoittautunut realistiseksi. Aika harva olisi osannut ennustaa sitä, että vuonna 2023 Euroopassa käydään täysimittaista sotaa valtioiden välillä. Ja olen sitä mieltä, että jos Venäjä pystyy saavuttamaan tällä sodallaan jonkin sellaisen lopputuloksen, joka sille itselleen kelpaa voitoksi tai jonka se voi itse selittää itselleen voitoksi, niin se rohkaisee Venäjää jatkamaan sotaretkeään sekä Ukrainassa että mahdollisesti muuallakin. Jos Venäjä menestyisi tässä sodassa ja sille sallittaisiin vaikka nämä laittomat alueliitokset, niin kyllä se loisi Venäjälle ihan selkeän kannustimen yrittää onneaan myös jossain muualla tulevaisuudessa. Ja lähinnä silloin mieleen tulevat Venäjän pienet rajavaltiot, Baltian maat, jopa Suomi. Mitä tarkoitat, että jopa Suomi? Venäjä voi hyökätä Suomeen? No Suomessa usein ajatellaan, tai ei ehkä usein enää ajatella, mutta suomalaisilla on taipumusta ajatella, että nämä entisen Neuvostoliiton alueella käytävät kähinät eivät kosketa meitä, että me olemme jotenkin erilainen tapaus. Mutta tosiasia on, että me emme voi tietää millään varmuudella, mitä meistä ajatellaan Venäjällä. Mikä osa meille on varattu Venäjän imperialistisissa suunnitelmissa. Selvähän se on, että Venäjä pyrkii nyt rakentamaan uudelleen venäläistä imperiumia ja haalimaan takaisin sellaisia alueita, joiden se kokee kuuluvan itselleen. Onko Suomella jokin rooli tässä? En tiedä, mutta meidän ei ehkä kannata toimettomana jäädä odottamaan sitä, että saisimme vastauksen tähän kysymykseen. Venäjä ei kunnioita sopimuksia, eikä se kunnioita omia sitoumuksiaan, eikä se tunnusta naapureidensa oikeutta tehdä vapaita ratkaisujaan, eikä se välttämättä tunnusta edes naapureidensa oikeutta olla olemassa. Ainoa, mitä Venäjä kunnioittaa, on voima ja ainoa, tai sanotaan paras ja toimivin tapa torjua tulevia konflikteja ja ylläpitää rauhaa, on ylläpitää niin vahvaa pelotetta, että Venäjä ei lähde kokeilemaan sitä. Charlie Salonius Pasternak varoitti, että kaikkien suomalaisten pitäisi varautua ja hamstrata jotain kotivaraa, niin oletko sinä samaa mieltä? Olen kyllä. Itse asiassa ehdotin samaa muistaakseni helmikuussa 2020, kun koronapandemia oli alkanut. Kyllä minun mielestäni olisi aina hyvä, että ihmisillä olisi jonkinlainen selviytymisvarasto kotonaan. Ei sinne tarvitse naurettavuuksiin tietenkään mennä, mutta ei tarvitsekaan mennä. Mitä sinulla on? Minulla on pitkään säilyviä elintarvikkeita kellarikomerossa niin, että varmasti muutaman viikon pärjäämme niillä.
Jos Donald Trumpista tulee Yhdysvaltain presidentti, niin voiko Yhdysvallat irtautua Natosta? Trumphan tätä uhkaili viime kaudellaan. No en pidä sitä kovinkaan todennäköisenä skenaariona. Kaikki on mahdollista, kuten aiemmin on jo todettu, mutta täytyy muistaa, että Trump oli jo presidenttinä yhden kauden 4 vuotta, ja silloinkaan ne kauhukuvat eivät toteutuneet. Yhdysvallat on vakiintunut 250 vuotta vanha demokratia, jossa presidentti ei suinkaan ole mikään diktaattori tai itsevaltias. Enkä usko, että yksittäinen henkilö, edes presidentti, voisi aiheuttaa kovin syvällistä muutosta Yhdysvaltain ulkopoliittisessa ajattelussa ja orientaatiossa. Tiedämme kuitenkin, että sitoutumisella Eurooppaan ja NATOon on hyvin vahva tuki Yhdysvaltain kongressissa yli puoluerajojen. Jotain nyansseja siihen tietysti voi tulla presidentin omien preferenssien mukaan, mutta en usko mihinkään dramaattiseen irtiottoon. Sen sijaan olen kyllä sitä mieltä, että Trump teki viime kaudellaan jo palveluksen Euroopalle ja koko NATOlle antamalla muistutuksen siitä, että Yhdysvaltain veronmaksajan valmius maksaa muiden ihmisten laskuja ei välttämättä ole loputon, eikä sen varaa voi jatkuvasti laskea, niin kuin Eurooppa on tehnyt vuosikymmenten ajan. Kyllä eurooppalaisten täytyy kantaa suurempi vastuu oman mantereensa turvallisuudesta. Ja tämä vahvistaa NATOa, ja minun mielestäni se on hyvä Euroopan kannalta ja se on hyvä kaikkien kannalta. Mm. Viime viikolla USA:n senaatti torpas miljardien tukipaketin tuonne Ukrainaan, ja EU:ssa on myöskin samaan aikaan tahoja, jotka kampanjoi siitä, että tuo avustus lopetetaan Ukrainaan. Saksalaislehti Bild uutisoi viime viikolla, että Saksa ja USA olisivat painostamassa Ukrainaan neuvottelupöytään rajoittamalla asetoimituksia. Niin kuinka vakava paikka tämä nyt Ukrainalle on? No se ei ole vakava paikka ainoastaan Ukrainalle, vaan se on vakava paikka meille kaikille. Toivon, että näin ei käy, ja oma käsitykseni on se, että Ukrainalle annettavaan apuun liittyvä kiista Yhdysvalloissa liittyy, tai se on osa laajempaa kokonaisuutta. Osa republikaaneista on vaatinut Ukraina-tuen vastineeksi enemmän panostuksia Yhdysvaltain oman etelärajan linnoittamiseen, laitonta maahanmuuttoa vastaan, ja se on sinänsä ihan oikeutettu tavoite, ja minun mielestäni Bidenin ei kannattaisi hirttäytyä siihen asiaan, vaan ryhtyä toimenpiteisiin myös siellä. Että siinä kiistassa on kyllä enemmän kuin yksi osapuoli. Tällä jälkimmäisellä varmaan viitattiin Orbaniin ja Unkariin. En ymmärrä hänen toimintaansa. Hän on menettämässä ystävänsä Euroopassa, nekin vähät, joita hänellä on ollut, ja missään nimessä venäläisen imperialismin tukeminen ei palvele Unkarin omaa turvallisuutta. Jussi, ihan tiivisti tähän loppuun. Itäraja aukeaa tässä ihan tällä viikolla torstaina, niin onko se nyt turvallista avata? Ei se varmaan ole turvallista avata, mutta meidän lainsäädäntömme on sillä tavoin kirjoitettu, että turvapaikan haku voidaan keskittää vain olosuhteiden ollessa pakottavat ja vain määräajaksi. Meillä ei nyt lainsäädäntö riitä tämän pidempikestoisiin ratkaisuihin kerrallaan. Sehän nähdään sitten hyvin nopeasti, että mitä tapahtuu, jos raja avataan. Ja uskon ja luotan siihen, että hallituksella on valmiudet sulkea raja uudelleen nopeammin kuin ensimmäisellä kierroksella, jos tarve sitä vaatii. Puhemies Halla-aho, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitoksia.